Liikahan se siellä! Vit... Jumalauta! Jumalauta, mikä mötkö! No niin, ja täällä sitten taas käntillä. Anteeksi, että mä oon myöhässä, mutta mä tulin kukkakaupan kautta. Nonni! Eikä mä tullut huonoa aikaa. Jumalauta! Kyllä sä oot melkoinen sonne! 2 kilon mötkö! Ai minä vai? No en. Mitä helvettiä? Musta mies. Jep. Et sä missään työnhaussa ollut. Sä tapasit kuitenkin homoja. Nonni! Mun tietääkseni. Me ollaan hirviöitä. Ja minä olen Anneli Mansikkaa. Sä Taneli terapiasta. Sanonko mä sulle, mitä mä kohta sanon vahingossa? Vai menikö homolta pupupöksyyn? Tää ilta. Vessassa oli täyttä. Perunamuusia omaan kylpyammeeseen. Ja miksi sä oot niin ihmeen kiinnostunut Ossin vapaa-ajan vietosta? Mikset sä itse lähde? Sinne vaan, muiden pervojen sekaan juhlimaan. Junaneet. Enhän mä nyt tosissaan juoppoja ja narkkareita. 2 kilon siika! Jumalauta! Ja nyt ulos täältä! No pakkohan munkin on nyt näyttää, että johonkin ne rajat on vedettävä. Mitä helvetti? Mä arvasin sen. No niin. Hei, lata, nyt, noin! Nythän mä muistan. Laitela. Ismo Laitela. Tyttö, nyt hiljaa. Mitä? Niinpä tietysti. Ja tänään meillä on ruokana melkoinen sonne. No, tää oli vasta alkulämmittely. Tuus tyttö, sillalta alas. Päivää. Jos mä näen sut Kallen kanssa, niin sen jälkeen sua ei tunnista edes äitis. Joten kierrelkää ja katselkaa vaan ihan rauhassa. Minä pysyn tässä.